internetin maailma on tuonut aivan uudenlaisia vaatimuksia kielitaidolle. Uuden Some-translatorin avulla käännät lauseesi hetkessä nettikeskusteluihin sopivaan muotoon. Kirjoita vain haluamasi lause ja kone antaa hetkessä oikean käännöksen. Some-translatorin avulla voit argumentoida sujuvasti monenlaisilla keskustelupalstoilla suomi24:sta vauva.fi:hin. Saatavilla myös englanninkielinen versio. Somen translator on helppo ja nopea tapa, mutta normaali puhekieli netissä ymmärrettävä muoto. Se on mullistanut minun elämäni. Täällä esimerkiksi yksi äiti kyselee, että onkohan hänen lapsensa ihottuma vaarallista. No, mä haluan kehottaa häntä menemään lääkäriin ja siihenkin Some-translator antaa juuri sopivan ilmaisumuodon. Ennen kirjoitin nettiin vain kohteliaita ja hyvin perusteltuja mielipiteitä, mutta Some-translatorin avulla olen oppinut puhumaan netin omaa kieltä. Some-translatorin tekoäly pystyy ottamaan myös huomioon netissä tärkeät kielioppivirheet. Jo 10 000 tyytyväiset ihmiset käyttävät Some-translatoria. Osta sinäkin ja ota somekieli haltuun.